Hyvää joulua, joulupukki! On täällä kiltiä lapsia on ollut. Hyvää joulua, joulupukki. Mistä tulet? No Korvatunturilta tietenkin. Oo. Poroilla. Sähän tuli Rekeä. ai sellaista Volvoa. Eiku rekeä. Volvoa. Ruotseista Volvoa. Etkö sinä tiedä mikä on reki? Eli Volvo. Eiku rekeä. Ei kun Volvo. Se on semmonen monta sataa vuotta vanha reki. Leo on ollut kilti myös nyt. Leo on ollut kiltti. Ei Volvo ole niin vanha. Leo on ollut kiltti. Volvohan on tosi vanha ja sekin lentää. Niin kuin reki. Höpö. Kyllä pukki tuli ihan oikealla lentävällä reellä. Vau, onks se niinku... Minulla on vielä paljon työtä tänään. Hyvää joulua. Mun pitää lentää vielä Japaniin ja Australiaan ja Uuteen-Seelantiin. No hei. Hei, kiitos joulupukki, hei hei. Hyvä, että olkaa kilttejä. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Lapset, kerro hyvää joulua.